No niin, tervepä terve. Laitoin popkettiin tuossa lumilevyn kiinni ja tässä käyvä auraamassa tuonne puuhäkkilöille vähän tietä ja sitten vaihtaa piikit ja vie vielä liiteriin tuohon puita. Tämmönen homma olisi. Niin. Katsotaanpa sitä sitten. 8 astetta on pakkasta. No joo, nyt sitä tie syntyi tänne puuhäkkinä. Muistelen, että tässä päässä pitäisi olla kuivimmat. Täytyy siitä yksi häkki viedä. Pannu uuni ehti. Aina vaan kun siinä on lunta jäänyt. Nyt on helpompi siirtää jo kone pois eestä.
nyt puut oottamassa kattia. Ei muuta kuin se on moro.